tapahtuu? En mä tiedä. Se nousi taivaan. Se on just toi. No nyt se nousi. Se oli se. Se luokitteli. Ja nyt se pitää. Siis. Se ei oo enää tuo maan sisässä se reuna. Joo, se korjautuu. Let's roll. Vähän aikaa, siis niin. Häh? Niin just. Täällä on Jerrikä, niin mä otan sen messissä. Ota, älä mene vielä. Lauke. Mä en tiedä. Tuolla se menee. Sulla on joku ADHD. Oi vittu flippas! Ei, tää jäi jumiin. Pysäyti. Mä koitan kääntää. Mä tuun kääntää sen. Meneekö se oli joku? Vittu se oli lehmä. Mä katsoin samaa. Mikä sen takana on? Siellä on pelaaja! Ei ookaan, kun riitti kuusen nukku. Jumalauta! Nyt jätkä vähän ryhmää tuolla. Piilottikohan nämä ihan tarkoituksella nää servut, kun ne tuli siellä häkkelit kävivät sillä läpi. Joku ampui mut. Ampuko? Joo. Ei. Lol. Joo, mä lähdin sieltä. Vähän persistä oikeesti. Mä. Mitä? Mä laitoin sen tatsopiin. Ei se ei voi jätä touchopiin. Se on semmonen, että painetaan nappulaa, niin se räjähtää se pommi. Vittu. Kuoliko se? No, kuolin. Turitsekas kiinni. Voitko meidän lähteä? Turitse meidän. Vittu molemmat. mä olin sen vieressä, kun mä kuolin. Eiks toi yksi apina oo siellä sisällä? Just tuli ulos. Kai sanoa. Siinä saattaa herkempi liipasen. Liipasi sopa. Alright. Ei mennyt materassa. Ei mennyt, kun mä laitoin siihen keskikerrokseen, se vaan meni tolleen siistimmin. Meni Joo, vaan no. tolleen rämäks. Jos tää nyt on joku pelaaja lähellä, niin... Nyt tietää. Käyn kattoon se torni ekana, älä räjätä vielä. Okei. Mä asmet sit kaivettu kappusista. Joo. Kai kenen? Olis tää Aeroskai? Ei ollu. Ei, oot sä tosissaan? Joo. Ei vittu. Täällä on rangefinderi, tarviks joku? Onko? Täällä on aukki. Laita vaan nyt. Juokse. Morjes. Juokse.
Ei vielä, mä oon lähes. Onko vipinää? Juoksee. Toivottavasti räjähtää kunnolla. Tulee helvetinmoinen paine alta. Todi. Kaikki lennetään kilometrin päähän mereen. Muista Monta Operation satselia te Flashpoint. laitoitte sinne? Nyt lähtee. Monta satselia laitoitte? 1 vaan. Missä ne radiaattorit? Ampuks joku? Yes. Oliko Kuulitko prätsi kuule? päällä? Kaikki nuo itemet jää tonne ilmaan. Lol. Ampu. Muista. Siellä ampu joku. Missä? Miss? Okei, hiljaa. Etelässä päin mun mielestä. Kuka tänään? Joo, nyt ammuu. Kuulen. Tappakaa hänet. Siellähän on tommonen yks luuttimesta, eikö ookin? Varmaan zombeja tappaa siellä. Pitäisikö mennä lahtaan se? Iron Sky